Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tästä videossa me askarrellaan Sleiselle mini pääsiäismunia. Ja siihen tarvitsee tietenkin tätä, mistä kun avaa pääsiäismunan, niin sitä kuorta, saksia, teippiä ja tietysti paperia. Ja sitten ekaksi tästä paperista täytyy leikata ihan miniskidi, tämmönen suorakulmiomuotoinen. Tämä on ehkä vähän isompi, mutta se vähän riippuu sitten, että kuinka isoja pääsiäismunia haluaa tehdä. Mä ainakin haluan tehdä vähän semmosia vähän isompia, niin. Eli tästä tulee 1. Sitten mä leikkaan tästä. Vähän isomman kohdan. Ja pistän nää tonne sisälle. Joo. Se vaan pistetään tonne. Missä on se kamera? Ja sitten tuli tommonen. Siitä ekasta, jos siihen haluaa vielä pistää tän teipin päälle, niin saa, mutta mä en ainakaan nyt lähtökohtaisesti pistä. Niin, ettei niistä tule. No kato, että miltä se näyttää. Se vähän riippuu siitä. Joo. Ja sinne. Ja sit mä ehkä menen tänään vielä vaan ton pihalle jonkun pääsiäisvideon, koska siellä on tänään ihan sairaan lämmin. Niin. En mä ehkä pistä teippiä enää, koska siitä tulee vähän tommoista. Missä se on? Tuommoista vähän oudon näköistä. Toi tää rypistetään. Ja nyt mä voisin tehdä vähän semmosessa sekavärisemmän. Ja jos tästä haluaa, niin tästä voi kyllä ihan helposti kanssa repiä, mut mä oon vähän erilaisempi. Et mä en ihan aina tee silleen, mitenkä asiat ois paljon helpommin. Vaan mä teen vähän oudosti kaiken. Juu. Joo. Nyt mä sain tän miksi. Missä se on? Se näyttää, että siellä on vähän suklaata, mutta ei. Yksi on jo valmis. Mun teippi halusit karata jo. Ja sittenhän näet silleen, että jokaiselle tallilaiselle on 1 elikkäs. Mä teen näitä ainakin. Ja varmaankin 15, vaikka ei mulla kyllä ihan ole 15 ukkelia. Taikka Sleiseratsasta. Ja sen saa sanoa kummipaa. Niin. Joo. Tästä tulee ehkä vähän isompi ja terävämpi tästä pääsiäismunasta. Koska juu, se on näyttää aika terävältä. No niin.
Musta tuli taas joku ihmeen laulaja. Mun ammatti vaihtelee 1,000,000 kertaa päivässä. Mitä joo. Ja sitten ehkä ei. Mitä nyt on verran sitten? Oikeastaan mä teen niitä niin paljon, kunnes tämä loppuu. Niin joo, ja kun sä tätä teet, niin tässä menee vaan minuutti tämmöisen yhden tekemisessä. Mut mulla tästä on jo mennyt niinku 7 minuuttia. Kun mä oon tehnyt noin 3 tai 4, jos tämäkin lasketaan toi koekappale. Niin jos sekin lasketaan niin. Joo. Ja mun täytyy enää tehdä sitten kivasti vielä 6. Muutas mä sanoin just, että enää. Ja nyt mä sanoin, että vielä. Että joo. Miten tästä tulee? Mut niin kuin näkyy, tuossa on vasta 9. Ja mulla on tätä enää tämän verran. Ja sit mä otan ehkä Kinder Surpriseista nyt, jos mä löydän ne. Mut nyt mä vielä taas voisin tehdä tästä videolla taas jälleen yhden. No nyt tästä tuli sit ihan kauan suikula. Niin. Oikeastaan näyttää ihan kauhealta, kun mä teen tälleen. Noniin, ja se ei sit mihinkään muuta. Joo. Kannattaa tehdä tälleen. Niin, joo. Kenenkäs mielestä tämmönen riittää 4? No ei kenenkään. Tää ehkä riittää just 2 tai ehkä 3 ikinä. Mut ei kyllä 4. Joo. Ja sit mä teen ihan mini-suklaamunia. Mä varmaankin teen ihan mini-suklaamunia. Mut tommonen. No niin, tästä tulee sitten 14 mutkaa, eli sit sekin kelpaa. No niin, noi pääseet munat on sit ihan pöljän näköisiä. Toski on sit sammakon silmä. Mutta joo.
Yeah. Kyllä mäkin oon sit maailman parhain askartelija. Elikkäs tommonen. Niin joo. Eli tommoset tuli. No ihan onnistuneet, mutta siis yhtä vaille. Et ois saanut niinku se 15 pääsiäismunaa.